Vilon tiivistesarjat sisältävät kaikki pumpussa olevat tiivisteet. O-renkaat, lukitukset ja varsinaisen liukurengastiivisteen. Pesän O-renkaita on useampi eri pumppumalleilla. Tiivisteen osat ovat tiivistepesän vastakappale ja varsinainen pyörivä osa. Asennuksessa on huomioitava, että tiivistepinnat tulevat vastakkain kuvan mukaisesti. Pumpattava neste voitelee tiivistepintoja ja näin estää tiivisteen kulumisen ja kuumenemisen. Avaa pumppu irrottamalla pesän laipan pultit. Irrota pumpun moottori pesästä. Poista juoksupyörä irrottamalla lukitus. Irroita lukitusrengas. Poista akselitiiviste. Tämän jälkeen voit poistaa tiivisteen vastarenkaan. Puhdista vastarenkaan pesä huolellisesti. Mahdolliset epäpuhtaudet altistavat vuodolle. Voitele tiivisteen kumiosa joko O-rengasrasvalla tai silikonilla. Asenna tiivisteen vastakappaleen kumiosa kohden tiivistepesää. Paina tiiviste joko työkaluilla tai suojapaperia käyttäen tiivistepesään. Varmista, että tiiviste on pohjaan nähden suorassa. Älä koske tiivistepintaan millään, mikä voi narmuttaa sitä. Seuraavaksi voidellaan tiivisteen pyörivä osa. Painetaan tiivistepinnat vastakkain. Varmista, että tiiviste on varmasti pohjassa. Tiivisteen metallipaljet tulee liikkua akselin suuntaisesti. Asenna lukitukset ja juoksupyörä takaisin paikalleen. Muista varmistaa, että juoksupyörä pyörii esteettömästi. Vaihda uusi O-rengas ja voitele se. Kun kiristät laipan ja pesän pultit, varmista, että O-rengas ei ole välissä ja kiinnityspultit on kiristetty ristiin. Älä kiristä pesän pultteja liian kireällä, sillä liika kiristys voi aiheuttaa juoksupyörän lukkiutumisen. Varmistetaan ennen lopullista asennusta moottorin esteetön pyöriminen akselin päästä ruuimeisseliin.